No, tervetuloa tänne Westankvarnin navettakierrokselle. Mä olen Kuisman Karoliina ja mä toimin täällä navetassa navettapomona. Nyt me ollaan täällä meidän vasikkalassa. Täällä meillä on nämä pienimmät vasikat viikonikäiseen asti näissä yksilökarsinoissa, että ne saa siinä ternimaidon ja maitoa ja sitten he siirtyvät sinne automaattiruokintaan ja vasikkaappeille ryhmäkarsinoihin siitä, jossa he sitten on 90 päivän ikään asti he saa maitoa tuosta automaatilta ja on kavereiden kanssa ja syö vasikkaapetta. Ja maitoa he saa lähestulkoon vapaasti tuosta automaatilta. Ja kaikilla heillä on otettu tyttövasikoilta DNA-merkillä genomit. Eli mä tiedän jo hyvin aikaisin, että kenestä tulee jälkeläisiä ja omia ja ketkä sitten pääsee liharyhmään jalostuksessa. Ja täällä asuu meidän hiehot. Niitä on 4 eri karsinassa ja ne menee täällä ikäryhmittäin, että ne syö tässä vähän vajaa puoleen vuoteen asti vielä vasikkaapetta ja sitten he siirtyvät hiehoappeelle. Ja sitten täällä nyt ei tullut näyttäytymään, niin löytyy myös yksi huippuhieho genomien mukaan isänsä parhaimmistoon kuuluva, jonka ne olisi halunnut ostaa Hollolaankin, mutta todennäköisesti käyttää alkiohuhtelua, vaan täällä sitten huuhdellaan se itse. Ja sitten täytyy olla yksi lemmikkihärkäkin tietysti, Wagyyu Lapin lehmä täällä. Joo. Hiehot siirtyvät täältä navetasta sitten tonne lypsykarjanavettaan joko hetkeksi umpiosastoon jo tai suoraan poikimakarsinaan kuukautta ennen poikimista viimeistään. Tänne ne meidän hiehot sitten tulevat vähän ennen poikimista. Tässä on umpiosasto, jossa on kaikki umpilehmät ja sitten ne on ihan omalla umpiappeella täällä, missä on paljon vaan säilörehua ja sopivasti valkuaista ja kivennäiset. Sitten he siirtyvät tänne ryhmäpoikimakarsinaan noin 2 viikkoa ennen odotettua poikimapäivää, missä ne saa vähän lisää vielä energiaa, ettei ole sitten energiavajetta poikimisen jälkeen. He saa tähän hankkia asetona-energipellettejä. Ja rotuina meillä täällä on vähän enemmistö tällä hetkellä Holsteinia. Vahvana kakkosena tulee Ayrshire, sitten muutama lemmikki Jersey ja 1 Brownswiss ja 1 Lapin lehmä löytyy vielä. Sitten meidän poikineet lehmät ovat viikon verran tässä robotin takana takakierrossa erikoistarkkailussa silmien alla. Meidän niin sanottu WIC-ryhmä, eli Very Important Cow. Heiltä mitataan joka päivä lämpö ja tarkkaillaan syömistä ja että koko lypsykausi lähtee sitten hyvin käyntiin. Meillä on 2 Delavallin lypsyrobottia. Molemmilla puolella on roboteissa OCC-solumittarit ja sitten Herd Navigator mittaa maidosta ketoaineet, progesteronit ja että saadaan sitten kiinni, jos tulee energiavajetta ja että lähteekö kiimatoiminta käyntiin ja näitä, että päästään heti hyvälle kaikesta. Ja sitten katossa on yhteensä nyt 4 tuulettimia, 2 jo molemmilla puolilla, että vähän kesällä ilma liikkuisi paremmin ja ohjataan niitä lehmiä tulemaan syömään, koska siinä liikkuu ilma ja robotin edessä on kivaa. Molemmilla osastoilla on myös omat pyörivät karjaharjat, lypsyosastoilla ja umpiosastollakin on omansa. Aperuokintareseptit tehdään ProAgrian kanssa. Mun ruokintaneuvoja laskee mun havaintojen ja sitten rehuanalyysien perusteella meille reseptin. Ja tällä hetkellä meillä on säilörehut on tornissa ja siilossa ja umpieläimille ja hiehoille on paaleissa.